Sulle ei muuten Lauri tunnu tuota ääntä kauheasti lähtevä. Mitä sä meinaat tänään hoitaa sun live-osuuden? Mä oikeastaan jo pitää yrittää jotain settiä, jos vääntää. Tulee hevissä. Pojat soittaa sitten. Tänään tulee örinää, örinä Rasmusta. Katsotaanpa nyt Rasmuksen sijaan Manic Street Preachers. Selkeästi haluaa, että tässä tulee every day, olkaa hyvät. It's like a magic scam between us. We did it all first. Now everybody's gotta learn to survive. Gotta learn to stay alive. And I say it just needed to stay away. Now you say that you're blowing yourself away. I know well what you mean when you tell me you're running out of credit. Recognize the lies, nothing can stop us now. We have a blast with most ridiculous stories. Laughing's keeping us alive. And you know that's another lie. Now you say don't even smile if you follow me. I see you're not joking for the first time. I know well what you mean when you tell me you're running out of credit. Näköiseksi ovat kasvaneet nuo Rasmuksen pojat, mutta kyllä se musta ihan samalta teini-Rasmukselta kuulosti niin kuin aina ennenkin. Nyt meidän pitää lähteä mainoskatkolle, mutta lisää Rasmusta sen jälkeen. Nyökyttäkää päätä. Mitäs tuli tehtyä? No mitäs tuli tehtyä verrattuna noin aikaisempiin lättyihin? Itse tykkään hyvin paljon enemmän tosta. Onko susta teillä hyvä lätty? No, tai ei meillä enää niin hyvää. Mutta kyllä se paranee tosta, kun päästään vähän vauhtiin. Mä voisin itse sanoa siitä lätystä, että se ei ole ehkä niin hirveätä mättöä kuin se aiempi levy. Että siinä on vähän enemmän semmoista, niin kuin yksi Vallu sanoi, että suoraa poppia. No jos varsinkin kuuntelee tuota Liquidia, niin ei siinä tosissaankaan sitä mättöä tuossa Liquid-biisissä on. Johtuuko tämä tämmöinen jonkinnäköinen tippuminen niin siitä, että olette pojat kasvanut? Ei. Ei mä tiputtu vielä mihinkään. Me vedetään keikoilla varmasti ihan sairaaluun. Näin mä uskon kyllä, että kun ikää tulee, niin tempot hidastuu ja on vähän rauhallisempaa meininkiä. Tai ainakin hirveän monilla artisteilla on käynyt niin. Mutta
Ei nyt varmaan tarkoitus mitenkään feidailla tässä, vaan rokata täysin. Mä en tässä niinkään tarkoittanut sitä, että teillä olisi niinku tipahtanut mikään meininki, vaan se, että on tullut ehkä jotain syvyyttäkin tähän hommaan. Että mä rupean olla niinku kuulostaa, voiko tää olla Rasmus, että tää oikeesti niinku kuulostaa vähän muuta bändiltä kuin tai ekolta. Siinä uudessa levyssä on tosi paljon enemmän biisejä, tai silleen niinku melodioita ja tämmösiä biisejä, kun edellä on ollut sitä niinku semmoista hässäkkää vaan, hyvä meininki. Nyt on niinku yritetty saada se hyvä meininki ja sit vielä niinku sitä niinku hyvää biisiäkin. Ollaan ehkä oltu studiossa vähän rauhallisemmin, ollaan kokeiltu siinä levyllä, siellä on aika paljon erilaisia soittimia, siellä on jousia ja erilaisia torvia, kiippareita ja perkussiojuttuja ja sitten on harkittu vähän silleen vähän pitempään, että miten näitä voisi sovittaa näitä biisejä. Kyllä ne on pikkasen kyllä rauhallisempiakin sitten tullut siinä. Ei ole niin kiireessä, nyt on vähän semmoisella kokemuksen syvälle rinta-äänellä. Tulevaisuudesta on kiva puhua, mutta sitä on pakko pelata menneisyyteen. Teillä on semmoinen teinibändin menneisyys, jos me vielä palataan tuohon hyvään fiilikseen. Onko se rasittanut teitä? Onko teidän vaikea täällä uudella levyllä niinku olla sitä, mitä te ootte, kun teillä on kuitenkin tommonen toi menneisyys? Mä en usko, että me ei hirveästi yritetään siis pyrkiä sit pois, koska me nyt ollaan siinä ja sitä on turha niinku pyrkiä. Ja siis ihan sairaan siisti, jos jengi dikkaa. Tai silleen ei mua niinku haittaa, että kuka sitä kuuntelee siis. Teillä alkaa huomenna osuvasti 13. perjantaina Turusta rundi. Näyttääkö hyvältä? Hyvältä näyttää. Hyvä. Me ollaan mennyt sinne johonkin ihme lääkisbileisiin, missä on paljon hoitsuja. Ja me taidetaan varmaan vähän hoidella niitä. Niin justi. Vuoden loppuhan te ilmeisesti hoitelette tämän keikkaosaston. Joo, nyt on aika monen rundi eessä ja meillä on uusi soittaja. Ja meillä on aika hyvä fiilis. Joo, niin, Kosketin kiippari. Henu messissä, muistakaa se. Henu on ihana mies. Entäs sitten, kun on keikat tehty tammikuussa, mitäs meinaatte vähän lepäillä? Varmaan pieni loman tynkä ja sit taas jatketaan. Ja sit tehdään yksi Tavastian keikka. Niin, sit yksi Tavastian keikka. Yksi Tavastian keikka, se on varmaan joku merkittävä keikka sitten, kun pitää erikseen mainita. Joo, sinne tulee toi Ramses, sillä on melkein sama nimi kuin Rasmus. Rasmus tulee vierailemaan Faaran haudasta. Just. Vielä semmonen yksi kysymys tuosta teidän tulevaisuudesta. Ainakin laitoitte hilloa siihen videoon, siitähän kun kävitte tässä vähän aikaa sitten puhuttiinkin. Onko sitä tarkoitus MTV Nordickiin saada pyöriin? Totta kai. Totta kai me yritetään kaikkea saada joko mestaan. Eli ulkomaille Rasmus vielä yrittää? Joo. Jos mä tykkää siitä, niin ehdottomasti. Mut mehän nyt ei ole kuitenkaan siis semmonen räppibändi. Niin kuin jotkut on semmosia. Niin. Suomessa on monenlaisia bändejä. Mutta kiitoksia pojat, kun pääsitte käymään taas täällä. Teiltä kuullaan kohta vielä yksi mainio biisi. Nyt meidän pitäis lähteä katkolle. Katkoja, alkaa ainakin Jyrki uutiset ja sitten Rasmusta lisää live. Joo. Heavy Metal Access for Youngsters.